Jaana Angle tässä moi. Jutellaanpa tänään työpaikkaostrakismista. Mitä se on ja mistä tämä sana ostrakismi tulee? Ostrakismin juuret tulee tuolta antiikin Kreikasta. Eli siellä järjestettiin kerran vuodessa Ateenassa tämmöinen äänestys, jossa jokainen sai äänestää henkilöä, jonka koki uhaksi yhteisölle. Ja sitten kun selvisi, kuka henkilö oli saanut eniten ääniä, niin ilman mitään selityksiä riitti vaan, että oli kirjoitettu se nimi sinne, niin tämä henkilö karkotettiin 10 vuodeksi yksinäisyyteen. Ja työpaikkaostrakismi on nimenomaan tämmöistä hiljaista, sanatonta ulossulkemista sieltä työyhteisöstä. Tälle henkilölle ei koskaan kerrota sitä syytä, minkä takia hänet ulos suljetaan sieltä. Eli se on sanatonta. Mutta mitä se sitten on, miten se sitten näkyy, niin se voi olla tahatonta tai tahallista. Ja tahatonta se voi olla esimerkiksi, jos tulee uusi henkilö taloon, vaikka kesätyöntekijä, tai sitten on etätyöntekijä, joka harvoin käy vaikka konttorilla, niin hän ei pääse siihen porukkaan mukaan. Mutta sitten tahallinen ostrakismi taas on sellaista, että joku henkilö ei saa kutsuja tiettyihin tilaisuuksiin, vaikka yhteisille lounaille, tai sitten hän ei saa kutsuja tärkeisiin palaveriin, jotka olisi hänen työlleen todella tärkeitä. Hänen mielipiteillään ei välttämättä enää ole väliä, ne ohitetaan palavereissa. Hän ei saa enää puheenvuoroja, jos on joskus saanut, niin hän on vähän tämmöinen nobody siellä työyhteisössä. Ja ostrakismin uhriksi voi joutua ihan kuka tahansa, eli roolilla ei ole mitään merkitystä, niin johtajakin voi olla ostrakismin uhri. Mutta yleensä siellä on tiettyjä piirteitä ihmisellä monesti taustalla, eli voi olla, että tämä henkilö on hyvinkin semmoinen vetäytyvä, hiljainen ja ei ehkä sitten niin aktiivisesti hakeudukaan sinne porukkaan tai sitten kommentoi siellä omia mielipiteitään. Tai sitten toisaalta hän voi olla semmoinen kovinkin kova suoriutuja, semmoinen huippusuoriutuja, hänellä on hirveästi ideoita, hän on hyvin uudistautumiskykyinen ja haluinen ja muu työyhteisö voi kokea hänet ehkä sitten, tai yksi henkilö voi kokea hänet uhaksi, jolloin sitten hän joutuu tämän työpaikkaostrakismin uhriksi. Miten tämä työpaikkaostrakismi sitten näkyy siellä työpaikoilla? Saattaa mennä usein hyvinkin kauan aikaa, että muut huomaavat, että joku ihminen tai jotkut ihmiset on suljettu sen yhteisön ulkopuolelle. Mutta sanotaanko näin, että jos tämä on pitkäkestoista, jatkunut jo useita kuukausia, joissakin tapauksissa jopa vuosia, niin eihän se nyt voi olla näkymättä sinne työyhteisöönkään. Ja tämä näkyy sellaisina hiljaisina maneereina, jos ajatellaan vaikka palaveria, niin siellä tämä henkilö voi nostaa esiin vaikka jotakin ideoita, ne ohitetaan, ne ei saa kannatusta, saatetaan vähän pyöräytellä silmiä, huokailla, pitkiä katseita, semmoista sanatonta, mutta kaikki tavallaan tietää, että mitä tämä elekieli tarkoittaa. Sitten se voi näkyä tämmöisenä tietojen pimittämisenä. Eli henkilön pitäisi tietää, että pystyisi hoitamaan työnsä hyvin, niin hänen pitäisi tietää tiettyjä asioita. Niin voi olla, että niitä tietoja pimitetään, häntä ei kutsuta palavereihin, joissa näitä asioita käsitellään. Sitten tokikin tämä voi näkyä ihan tämmöisissä sosiaalisessa tilanteissa, vaikka lounailla, niin häntä ei kutsuta lounaille, hänen jutuilleen ei naureta, ja kyllähän sitten tämä henkilö, jos pitkään tämmöistä on jatkunut, niin hän alkaa myös sitten reagoida tilanteeseen eri tavoin.
Eli monesti se voi näkyä sitten vaikka palavereissa sillä tavalla, että tämä ostrakisoitu, ulossuljettu henkilö yrittää vaikka miellyttää, hän yrittää vitsailla ja yrittää tehdä kaikkensa, että henkilöt suhtautuisivat häneen positiivisesti. Mutta tilannehan on semmoinen, että hän on vähän semmoinen nobody siellä työyhteisössä tai sen tietyn porukan kesken, jotka sitten siellä ostrakisoi tätä henkilöä, niin häntähän ei oteta sitten enää. Hän on tosiaan sitten semmoinen huomaamaton nobody siellä. Niin tämähän vaikuttaa sitten henkilöön toki myös työpäivän ulkopuolelle, eli hänellä saattaa alkaa tulla erilaisia stressioireita, masennusta, väsymystä, uniongelmia, iho-oireita, ihan semmoisia stressin oireita. Ja tämä saattaa sitten näkyä sillä tavalla, että seuraavan kerran siellä palaverissa niin hän saattaa räjähtää, hermostua ja pahimmassa tapauksessa hän saa siitä varoituksen, huomautuksen tai jonkun muun rangaistuksen. Eli tätä ei välttämättä osata edes vielä ymmärtää siellä eri foorumeissa tätä syy-yhteyttä. Eli kyllä mä sanon, että tällaisissa tilanteissa, kun palavereissa ohitetaan ja henkilölle pyöritellään silmiä, katsotaan pitkiä katseita, niin kyllähän siellä palaverissa sitten muutkin alkaa huomaamaan sen tilanteen, että aina on se yksi henkilö, jolle tapahtuu tämä sama juttu, niin tämä alkaa vaikuttaa myös sinne koko työyhteisöön negatiivisesti. No, miten se uhri sitten reagoi? Mä tuossa vähän kerroin jo, että mitä se aiheuttaa, minkälaisia reaktioita. Mutta useinhan, kun tämä työpaikka-ostrakismi alkaa, niin tämä henkilö tai henkilöt, keihin tämä työpaikka-ostrakismi ulottuu tai kehen se kohdistuu, niin he alkaa ihmetellä, että mitä ihmettä, että mitä taas tapahtuu, että onko mä tulos hulluksi. Eli hän alkaa analysoimaan itseään, miettimään sitä, että hänessä on jotain vikaa ja ehkäpä mä vähän ylireagoin tai ehkäpä mä ajattelin väärin, ylianalysoin tämän. Eli hän alkaa syytellä itseään ja itsetunto alkaa murentua. Ammatti-identiteetti alkaa murentua. Eli työmotivaatio laskee. Ja totta kai sitten kun työmotivaatio laskee, niin suoriutuminen ei ole sellaista, mitä se on ennen ollut. Ja keneen tämä sitten kohdistuu, niin tämä on sellainen ilmiö, että tämä voi kohdistua ihan keneen tahansa siellä työpaikalla. Eli se voi olla johtaja tai sitten se voi olla ihan kuka tahansa muu siellä työpaikalla. Eli sillä ei ole mitään väliä, että missä roolissa vaikka henkilö on. Ja useinhan siinä käy sillä tavalla, että on tapahtunut joku konflikti joidenkin henkilöiden välillä, niin on saattanut, että tämä toinen henkilö on mustamaalannut tätä toista osapuolta toisille tiimiläisille. Ja tämä työpaikka-ostrakismi alkaa tästä. Mutta monesti sitten voi olla, että tämä työpaikka-ostrakismin uhri voi olla vähän semmoinen arempi henkilö, hän voi olla vähän semmoinen vetäytyvämpi, tai sitten toisaalta sellainen ihminen, joka nostaa niitä hankalia asioita esiin, on kovin uudistushalunen ja hänellä on hirveästi ideoita. Niin varsinkin tänä päivänä, kun on monessa paikkaa muutosneuvotteluita ja on semmoista epävarmuutta, niin kilpailu siitä omasta paikasta on kovaa. Niin silloin tämmöiset ilmiöt voi päästä rehottamaan siellä työyhteisöissä. No sitten jos johtaminen on joko semmoista välinpitämätöntä tai sitten kovin autoritääristä, niin silloinkin tosiaan nämä tämmöiset ilmiöt pääsee rehottamaan siellä työyhteisössä. Ja sitten se voi tosiaan olla, että joku henkilö ei vaan
tykkää niin sanotusti toisesta henkilöstä ja se alkaa niin sanotusti vähän huomaamatta. Tai sitten se voi olla myöskin tahatonta. Eli yhteisöön tulee uusi työntekijä ja ei pääse siihen porukkaan mukaan. Ja välttämättä kukaan ei edes sitten huomaa, että tämä uusi henkilö ei ole sitten päässyt sinne porukkaan mukaan. Ja varsinkin tänä päivänä, kun tehdään hybridisti töitä, niin jos joku tekee vaikka kovin paljonkin etänä töitä, niin on suuri vaara, jos ei osata sitten johtaa sitä etätyöläisiä, niin silloin voi olla, että saattaa jäädä siitä porukasta sitten ihan tahattomastikin pois. Tämmöisissä työyhteisöissä, jossa tämmöinen ilmiö pääsee rehottamaan, se on ehkä huomattu, mutta niin kuin mä sanoin tuossa alussa, niin tämä on semmoinen hiljaisesti hyväksytty väkivallan muoto, ja siihen ei osata vielä välttämättä pureutua kunnolla. Psykologinen turvallisuus on todella tärkeää, jotta ihmiset uskaltaisi nostaa aiheita esiin. Eli tämmöisissä yhteisöissä, joissa tämmöiset negatiiviset ilmiöt pääsee rehottamaan, niin se psykologinen turvallisuus ei ole kovin korkealla tasolla. Eli ihmiset ei uskalla nostaa kissaa pöydälle ja alkaa puhumaan tästä. Tässä oli pieni pintaraapasu tähän aiheeseen, ja jos nyt koet tarvetta saada lisätietoa, niin mä laitan vielä uusia videoita tulemaan, mutta jos oot vaikka työpaikkaostrakismin uhri tai henkilö HR:ssä tai esihenkilö, niin mulle voi pistää viestiä vaikka LinkedInin kautta, Jaana Angle löytyy sieltä linkkari, tai sitten sähköpostiin jaana.angle@gmail.com, niin jutellaan lisää. Moi moi!